hienoa ja erittäin niin kuin erilaisia bisneksiä edustavia tyyppejä. Varustelekan keissi on semmoinen niin kuin tosi mielenkiintoinen juttu, joka on ihan toisenlainen sitten taas kuin S-ryhmä. Siis teidän asiakkaat on niin kuin, ne haluaa edustaa jotain tiettyä maailmankuvaa, ne haluaa olla rankkoja. Teillä on ollut tämmöisiä jotain niin kuin Jugoslavian armeijan niin kuin tappopartio, baretteja, josta on noussut kohua ja muuta. Miten, silloin kun sä lähdit tätä firmaa suunnittelemaan alun perin, niin miten tietoisesti sä mietit sitä, että kohautetaan ja tehdään sillä huomiota? En mä ole koskaan tietoisesti hakenut huomiota, eikä niin kuin, että jos me nyt ollaan päästy huomioon kohteeksi, niin sekään ei ole tietoisesti haettu. En mä jaksa uskoa, että, tai siis sanotaan näin, että jos sä lähdet tietoisesti hakemaan huomiota, että ei vitsi, tämä juttu kohauttaa, niin sä jäät kiinni siitä, että oli kikkailua. Että sit jos sä niin kuin, jos kansaryhmät lähtee antaa sulle huomiota jostain, niin se tulee siitä, että se juttu on aito ja ei niitä lähdetä suunnittelemaan etukäteen. Ja on meillä niin kuin somessa esimerkkejä myös semmoista ihmistä, jotka hakee tietysti huomiota. Ja sitten vanha kikka on käyttää tykkää ja kilpailua ja jotenkin harmillisesti ihmiset ajattelee, että joku tykkäyksien määrä on se mittari, mistä voidaan päätellä, että ootko onnistunut huomioon haussa vai ei, vaikka se nyt on niin kuin maailman yksinkertaisin luku kusettaa. Mutta sekin sitten, että kuinka laadukasta huomiota sä sillä saat, että hei, olen Pelle ja järjestän äänestäviä juttuja internetissä, niin ei se niin kuin ole välttämättä kaikkea parasta huomiota. Niin ihmisten tutka huomata, kun ne feikki on aika hyvä. Siis se, että jos joku on niin kuin tekorankka esimerkiksi, niin ei se niin kuin oikein jaksa järkyttää. Mä niin kuin, esimerkiksi nämä jotkut niin kuin feministiset ajatushautomot järjesti jonkun niin kuin, tapahtumassa, puhuttiin niin kuin vitusta ja kiroiltiin ja muuta. Ja niin kuin mulla oli kokea sellainen fiilis, että nyt nämä haluaa, että joku tätä paheksuu. Ja musta oli niin kuin maailman latteen läppä, sori vaan, koska se tuntui niin tekorankalta. Se niin kuin haettiin tarkoituksella niin kuin rankkuutta ja tällaista. Niin siis huomionarvoista on, että eihän me saatu huomiota sillä, että me oltiin rankkoja. Me oltiin rankkoja, kukaan ei huomannut. Kaikki oli niin kuin business as usual. Mutta sitten joku sanoi, että noin ei saa tehdä. Ja siitähän se nimenomaan se niin kuin ilo lähti liikkeelle, että me sanotaan jotain vitsillä, ja sitten joku sanoi, että tämä ei ole hauskaa, tälle on kiellettyä nauraa. Sehän se huomio herätti. Niinpä. Ilkka Alarotu, niin kuin sanoin, niin täysin erillinen bisnes, niin kuin päivittäistavaran bisnes ja määrävä iso markkina-asema, ja siinähän on vaan menetettävää. Ja te saitte kuitenkin tämän halpuuttamisen läpi, jopa 8:30 uutisiin, mitä mä ihmettelin, koska siellä ei saanut käyttää termiä tasa-arvoinen avioliitto, mutta siellä sai käyttää termiä halpuuttaminen, mikä on niin jännää. Se on kuitenkin teidän keksimä. Ja sehän oli riski lähteä tällaiseen. Miten te saitte, kuinka tietoisesti se suunniteltiin, että saitte termin läpi? Siinä on mun mielestä kolme asiaa, jotka ei ole mahdollisia ilman toista. Että ensinnäkin se, että mitä lähdetään viestiin, siinä on pakko olla totta. Ja sitten vaikka sitä kuinka myöhemmin haastettaisiin, niin aina kun puhut totta, niin viestintä on helppoa sen jälkeen, eikä joudu paineistetuksi. Here, here. Ja toinen asia, että jos tehdään muutos, se muutos pitää olla merkittävä. Sillä pitää olla vaikutuksia, ihmisten pitää pystyä huomaamaan se. Ja vasta kolmas asia on se, että tuodaan siihen viestinnällinen kulma, joka jollain tavalla säkenöi. Ja halpuuttamisessa nämä kaikki kolme tietysti yhdisty hyvällä tavalla. Kesko oli laskenut hintoja aikaisemmin. Ne ei vaan viestinyt sitä ulospäin. Ja sitä paitsi niin kuin... Siitä voi sen verran, että miettiä, että mikä noista kolmesta vai mitkä noista kolmesta puuttuu. Nimenomaan, mutta siis niin kuin... Olisiko tuota halpuuttamista auttanut kanssa se, että Kesko julkisesti sanoi, että ei näin saa tehdä, kyllä pitää olla kalliit hinnat. No itse asiassa nehän, anteeksi jos täällä on henkilöitä sieltä, mutta itse asiassa nehän vähän niin kuin sanoi näin julkisesti, mikä on niin kuin ehkä vähän niin kuin outo strategia, mutta kai siinäkin joku ajatus oli taustalla, joka vaan niin kuin sitten ei avautunut, että lähdettiin hakemaan laatua. Mutta laatu on niin kuin paljon hankalammin määriteltävä asia kuin hinta. Niin kuin, ja ei sitä ole kauhean helppoa kommunikoida laatua läpi. Sä oot hirveän aktiivinen sosiaalisessa mediassa, ja Kirsi mainitsee sut tuossa kirjassa niin kuin hyvänä esimerkkinä. Onko se aiheuttanut ongelmia? Pitääkö sun niin kuin kokea, niin kuin kertoa niille siellä, että nämä on mun omia mielipiteitä, ja näin edusta tätä meidän isoa... Niin kuin korporaatiota. Niin mä nimenomaan en tee, että mulla lukisi joku, että mun mielipide ei edusta yritykseni mielipidettä, vaan mun mielipide edustaa yrityksen mielipidettä.
Ja en mä ole irti siitä, mitä mä teen ja mistä mä vastaan. Toki tietysti yrityksen sisällä, kun on näin iso yritys, niin mun niin kun se, mistä mä vastaan, siitä mä keskustelen. En mä lähde puhumaan meidän ravintolatoiminnasta. Hmm. Niinpä. Jalli Sarkimo, lämpimästi tervetuloa myös. Aina kun sä annat jonkun haastattelun, niin sitten nousee joku otsikko, joku mielenkiintoinen juttu. Kuinka tietoista se on vai lähtikö se vaan siitä, että sattumalta niin kun, et miettinyt, mitä sä sanot? Koska mä veikkaan oikeasti tätä jälkimmäistä teoriaa. No voi se sitäkin olla, mutta kyllä mä oon lähtenyt siitä, että kun mä annan jonkun haastattelun, niin mä sanon sen, mitä tulee täältä ja menee suoraan suuhun. Ja siihen ei ole mitään siiloa siinä välissä, joka miettisi, että miten se pitäisi muuttaa tai mitä pitäisi sanoa. Että kaikki, monet tykkää, että se on fiksu. Sä et ehkä tykkää, että se on fiksu, mitä mä puhun, mutta mä kuitenkin sanon, mitä mä ajattelen. Ja kun mä lähden kansanedustajan ehdokkaaksi, niin mä kysyn Tujuselta, että kannattaako mun lähteä. Se sanoo, joo, kyllä sun kannattaa lähteä, mutta sun kannattaa keksiä joku uusi tapa olla kansanedustaja. Mm. Ja se on ihan faktaa. Niin. Että en mä pysty olemaan samanlainen. Niin kuin. Nytkin mä ihmettelen, että meillä on helvetisti töitä siellä. Siis ihan sairaasti siellä valiokunnissa ja täysistunnossa. Ja 19. päivä me lähdetään lomalle kuukaudeksi. Mm. Ja mitä meidän pitäisi tehdä? Miksi meillä on kuukauden loma keskellä? Ihan käsittämätöntä. Kesken kaiken. Kesken kaiken, joo. Me tullaan helmikuussa takaisin. Me voidaan vihelellä tosi yli kuukausi. Niin. Joku on sanonut, että pitäisi mennä tapaa jotain. Minä helvetti tiedä, ketä mun pitäisi mennä tapaa. Siinä välillä. Ja niin, mä meinasin laittaa ilmoituksen lehteen, että mä en ole tavattavissa vaalien välillä. Koska ei mua kiinnosta jutella niiden kanssa. Niin. Ja mä teen kuitenkin ne asiat niin kuin mä itse tykkään, että on oikein, ja mä sanon ne asiat niin kuin mä sanon. Mm. Joskus se tuntuu fiksulta, joskus se tuntuu tyhmältä. Muutamalla kansanedustajallahan on, tai poliitikolla on tämmöiseen oikeus, niin kuin Jörg Donnerilla ja sulla. Jörg Donneri ei ole enää siinä. Ei olekaan, mutta niin kuin suurin piirtein niin kuin, no viimeisen 20 vuoden ajalta tällaiset, joilla on, niin kuin jotenkin niitä saa jopa anteeksi, jopa hölmöt kommentit. Miten sellaiseen asemaan pääsee muuta kuin sillä, että on vanhaa rahaa, eli tarkoittaa, että se ei ole sun elämäntyö, vaikka sä saisit sieltä potkut, niin ihan sama. No kyllä se niinku tietysti auttaa, että sä oot niinku riippumaton ja sun ei tarvitse miettiä, mitä sun pitäisi sanoa, jotta sä oot valittas uudelleen. Mm. Vaan sä voit sanoa sen, mitä sä ajattelet niinku kokonaan. Et musta tuntuu, että monet miettii kauhean paljon, että mitä tässä kuuluu nyt sanoa, että tää kuulostaa äänestäjiltä hyvältä. Mutta mä en edes tunne niitä mun äänestäjiä, kun mä en ole tavannut kuin pari äidin ja mun siskot ja veljet. Ja niitä ei kyllä kiinnosta, mitä mä puhun siellä. Niin mä en edes tunne niitä, niin mä voin puhua, mitä mua huvittaa. Jenkeissä on esimerkiksi tällainen Donald Trump-ilmiö nyt. Se on mun esikuva. Niin mä... Se sanoo, mitä se ajattelee. Mieti nyt, se rakentaa Meksikon rajalle semmoisen muurin ja se panee meksikolaiset maksaa. Niin. Tuo sehän on ihan nälkeen. Niin, mutta siis sehän käyttää samaa juttua, niin kuin huomio, siis sehän ei ole tyhmä jätkä yhtään, mutta sehän käyttää niin kuin huomiota, sanoo asioita ja sitten se saa kaikki reagoimaan niihin ja puolet suuttumaan ja puolet hurraamaan. Ja noinhan se toimii politiikassa. Noinhan pääsee. Ei se välttämättä Yhdysvaltain presidentiksi, mutta esimerkiksi Suomessa pääsee kansanedustajaksi. Mistä sä tiedät, että siitä tulee presidentti? Se johtaa nyt sitä kisaa. Niin, mä en tiedä, tuleeko siitä. Kyllä siitä tulee. Sehän voisi ottaa Suomessakin sillä lailla, että politiikka kuitenkin, vaikka nyt nuorilta kysytään, niin ei niillä ole mielipidettä yhtään mihinkään suuntaan. Niin jos siellä olisi niin oikeasti puhuttaisiin, niin ehkä se auttaisi. Niinpä. Mutta te olette saaneet nyt sen huomion sosiaalisessa mediassa erittäin voimakkaasti ja sitten tiettyjen tämmöisten niin kuin lipuheiluttajien ansiosta, jotka on siis niin kuin, esimerkiksi julkisille henkilöitä, jotka kannattaa teitä niin kuin ihan omasta tahdostaan. Niin mitä huomioita te lähdette seuraavaksi hakemaan? Vai riittääkö tämä näin? Teillä on ihan hyvä liikevaihto kuitenkin niin kuin, ottaa huomioon, että te myytte niin kuin sotilaskamaa. Me ollaan kauppa, ei me lähdetä hakemaan huomioita. Haetaan voitollista toimintaa ja kivaa duunia. Ei se niinku huomio missään vaiheessa ollut meille se niinku homma jyy ja keskipiste. Onhan siinä nyt helvetti hyötyä, että saatte huomioon. Kuka tuu sinne teidän kauppaan, en edes tiedä, missä se kauppa on, jos te ette saa huomioon. Siitä on hyötyä ja niinku se on hauskaa tehdä, mutta ei se nyt ole se, niinku, ei se, ole se pointti. Se on yksi niinku hyvin luonnollinen yrityksen osa-alue ja niin kuin, että okei, me kohautetaan joskus, mutta ei se koskaan näy liikevaihdossa. Meidän liikevaihdossa näkyy se, että me koko ajan puhutaan
meidän, niin kuin niille ihmisille, joita kiinnostaa kuulla, mitä me sanotaan. Ja niin kuin, totta kai niin tehdään. Se on ihan, se on silleen, se ei ole huomionhakua, vaan se on niin kuin ilmiselvästä syystä käytävää dialogia yleisön kanssa, mistä suurin osa kuitenkin on meidän asiakkaita. Mm. Ilkka Alarotu, asteikolla 1-10, niin kuinka paljon vituttaa se, että tämä Lidl tuli markkinoille Suomessa? Koska, totta kai sä nyt vastaat, että niin kuin mahtavaa, että kilpailua ja kaikkea muuta, mutta eihän se niin ole. Ennen oli niin kuin kaksi firmaa, jotka pystyi keskenään päättämään hinnat, ja nyt niin kuin oikeasti asiakas. Nyt eletään niin kuin vähän markkinatalouden tapaisessa ruokakaupassa Suomessa. No kyllä se silti ihan oikein se on, että enää jo myöntää. Että, siis on hyvä, että markkinoilla on kilpailua. Se pitää kaikki yritykset pirteänä. On pakko uudistaa itseään ja miettiä, että minkä takia on olemassa ja mitä asiaa itse asiassa ollaan tekemässä. Että kyllä mä ihan vilpittömästi uskon siihen, että kova kilpailu pitää yritykset hyvässä kunnossa. Hmm. Mikä teidän seuraava move on? Mihin tämä jotte lähtee? Ruoanverkkokauppa! No me ollaan tietysti jo aika isosti ruoanverkkokaupassa. Ei nämä asiat ole sellaisia, että niin kuin parin kuukauden välein keksitään joku idea, jota sitten isosti viestitään. Että kyllähän ne on jatkumia. Esimerkiksi halpuuttaminen tulee jatkuu useita vuosia. Ja on niin kuin sillä lailla, niin kuin ei ole, me ei ole itse puhuttu sitä kampanjana ollenkaan, vaan se on tämmöinen strateginen muutos, joka vaikuttaa meihin joka ikinen päivä. Mm. Yleisökysymyksiä, Eeva, onko siellä? Aivan, onko kysymyksiä? Mikki päälle. Kysymyksiä keskustelijoille, löytyykö? Kättä ylös rohkeasti. No niin, siitä ihan vierestä. Moi, mä oon Anna Munsterjelm ja mä teen töitä lukiolaisten ja partiolaisten kanssa. Ihanaa, että meillä ei ole täällä kokonaan tänään All Male Panel, mutta meillä on ehkä semmoinen Almost All Over 40 Panel. Mä googlasin kyllä Risto ja Valtterin iän, joten siksi mä sanoin Almost. Mä oon alle kanssa. Mä näytän. No, henkisesti tai muuten. Ettekö te ollenkaan pelkää, että jäätte semmoisen kuplan sisälle ja siellä kuplan ulkopuolella on kaikki ne nuoret, jotka elää ihan erilaisessa maailmassa? Tämä oli mun mielestä hyvä ajatus, että oli tämmöinen nuorisomentori, mutta silloinhan se jälleen pidetään siellä ulkopuolella, että se on joku maskotti, vähän niin kuin ne toimistomummot oli silloin 10 vuotta sitten. Kuka uskaltaisi ottaa ne nuoret myös tekemään? Tervetuloa vaan varustelekaan töihin. Meidän keski-ikä on varmaan 25 tai jotain semmoista. Meillä on valtava määrä nuoria töissä ja mun mielestä niin kuin työpaikoillahan pitää olla kaikenikäisiä ihmisiä. Ja näitä kaikkia niitä ihmisiä pitää rohkaista kommunikaatioon. Ja siis meillä, me tuetaan kaikkia meidän valikoimapäälliköitä, nuoria ja vanhoja, siihen, että he voi kertoa omista asioistaan sosiaalisessa mediassa. Mä väitän, kun kuuntelin tätä aikaisempaa keskustelua tänään, että monissa tilanteissa tämmöisillä yrityksillä on enemmän tietoa ja kiinnostavampaa tietoa kuin medialla. Ja me ei vaan osata tuoda sitä ulos oikealla tavalla. Meillä on mahtavia asiantuntijoita, käytetään sitä hyväksi ja annetaan näiden nuorten ja vanhojen puhua. Eikä mun mielestä se ei ole tapahtunut mitään niin kuin helvetin suurta vallankumousta. Et sosiaalinen media on ollut olemassa niin kuin ihan saatanan pitkään. Se vaan, sen nimi oli Newsgroupit silloin ennen vanhaa ja sinne pääsi modemilla. Ja sit kun www keksittiin ja tietokoneet halpeni sillä lailla, että niihin oli niin kuin rahaa ihan tavallisillakin ihmisillä, niin sit tuli nettikaupat. Ja nettikaupat kai ei mun mielestä muuttunut yhtään mihinkään www keksimisen jälkeen. Mun mielestä mun firma ei 12 vuodessa kehittynyt juuri niin kuin mihinkään. Et 12 vuotta sitten mulla oli fyysisiä tavaroja, että mä kerroin netissä, että tässä näin toisi. Ja sitten jengi lähti netissä, että lähetä mulle ja sitten ne lähti. Ja se toimii ihan samalla tavalla nykypäivänäkin. Ja 12 vuotta sitten mä olin sosiaalisessa mediassa, joka silloin oli foorumit. Ja me oltiin, niin kuin, olimme siellä hyvin aktiivisia, mutta silloin siellä vaan ei ollut kauheasti muita ihmisiä. Nyt se sosiaalinen media on viimein tullut ihan niin kuin koko kansan tietouteen. En mä tiedä, onko tästä niinku välttämättä, kun jengi jotakin, tai nää, niinku te vanhat ihmiset olette nähnyt mielestäni isoja muutoksia. Mun mielestä ne on ollut ihan niinku luonnollista kehityskulkua ja voisin kuvitella, että samalla tavalla kuin tuliaset ei ole kehittynyt yhtään mihinkään viimeisen 150 vuoden aikana. Pikkuparannuksia on tullut, mutta niinku toimintaperiaatteessa ei ole samalla. Ne voi ihan hyvin olla, että sosiaalisen median
ja netin käytön toimintaperiaate on niin kuin koko lailla lukkiutunut ja nyt tulee enää vaan pikkuviilauksia, eikä ole enää semmoista niin kuin uskomatonta nuorten sukupolvea, joka tekee jotain niin kuin uutta, mihin vanhat ei enää ikinä pysty ollenkaan. Entä jos se käykin vaan niin, että nyt me hyväksytään se, että kaikilla on kommunikaatiovalta ja that's it, ja se tilanne voi ihan hyvin säilyä seuraavat 100 vuotta. Ja se, että onko se niin kuin tuleva valtamedia nyt sitten Facebook vai jokin muu, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Ne oppii tosi nopeasti sitä myötä, kun niitä tulee. Et mä oon kuitenkin sen verran vanha ihminen, että mun mielestä Facebook oli tämmöinen ihan tyhmä uusi nuorten juttu, johon niin kuin tämmöiset 80-luvulla syntyneet ei niin kuin todellakaan lähde. Mutta sitten kun mä sinne lähdin, niin ei se nyt ollut vaikea opetella. Että en mä niin kuin tiedä, että tarvitaan mitään nuormentoreita. Meidän tarvii vaan herätä siihen, että tilanne on nyt tässä tämä ja näillä mennään. Niin, kansanedustajana mä en voi puhua kiinnostaako nuoria. Mä istun siellä lipan alla ja mä en näe, että käykö siellä nuoria siellä katsomassa. Mutta jokereiden kohdalla niin nuoret on yksi tärkeimpiä kohderyhmiä, mitä meillä on. Meillä on 600 junioria ja meillä on valtava määrä faneja. Meidän pitää oppia kommunikoimaan niiden kanssa. Ja mun mielestä me ollaan opittu aika hyvin kommunikoimaan niiden kanssa. Että se on yksi tärkein kohderyhmä meille. Että kyllä me nyt ei me ihan kuplassa olla, vaikka mäkin olen vanha. Kiitoksia teille.